18.30 huomenna perjantaina 8 aikamatkoissa alkaa 6 jakson kokonaisuus. Aristofanes kertoo, että aikojen alussa ihmisiä oli 3 sukupuolta. Miehiä, miesnaisia ja naisia. Papu on iso poika nyt, se ei olekaan enää pikku. Se on mustaalaisten. Ja sukuelimiä oli kaikilla 2. Ihmiset liikkuivat vinhaan. Joo. Joo. Pablo, seuraa. Pablo. Joo, näemme ne toista kautta, niin kuin aina. Ja Papun perästä, kun seuraa kuntaa. No niin. Älä sä niin syömään. Hei, onko se omasta kupista vai? Omasta kupista, joo. Ei se ylety Papun kuppiin. Niin ei ole. Tai kuulemma ylettyy, mutta ei ole vielä yrittänyt. Ei se ole vielä käytössä. Nyt on tuo matkakuppi. No, mutta... No niin. Sitten kierretään taas. No niin.